taas kaikille. Tänään minä näytän mitä tehdä Ollia skuutilla. Okei, eli niin. Eli ne jalanasennot. Eli sä vaihdat niinku ihan vaan silleen, mikä on paras, sivuttain, vai tälleen, vai näin, tai niinku näin, vai mikä on paras, no sen sulle päätä sitten, mutta niin sitten. Se seuraa juttu, että sä vetti kun on siitä sä hyppäät. Mitä teet? Siitä sä hyppäät, paina, noin. Sitten mä näytän pari esimerkkiä. Tästä. Eli yksi. Sitten näytän vielä yhden läheltä. Tästä. Eli harjoitelkaa aloittelijoille video. Nähdään ensi video.